Korpi Forestin Tauko torstai tässä, tervehdys. Moni meistä tietää, ja jos ei tiedä, niin paljon puhutaan siitä, että olisi hyvä tauottaa noin 30-90 minuutin välein näitä meidän niin kuin työtä, varsinkin niin kuin ajatustyötä. Ja tämähän on niin kuin hyvin yksilöllistä, että miten ne tauot tulee siellä niin kuin pidettyä. Sitä mä oon itse tässä näin niin kuin viime aikoina kuitenkin niin kuin miettinyt, että kuinka moni meistä tietää, että monta tämmöistä niin kuin esimerkiksi yli 10 minuutin taukoa itse pitää niin kuin päivässä. Et me tässä meidän niin kuin palvelussa ja applikaatiossa nimenomaan mitataan sen kuormituksen ja palautumisen lisäksi myös niitä niin kuin taukojen määrää ja niiden pituutta. Ja mä itse niin kuin tässä näin, kun mä viime viikkoina niin kuin seurannut tätä mun toimintaa, niin on huomannut, että mulla se on semmoinen 4-5 yli 10 minuutin taukoa näin keskimäärin niin kuin per päivä, työpäivä. Mutta ota itsellesi myös mietintää se, että monta sulla on. Se on hyvä tietää näitä asioita, niin aina oppii niin kuin itsestään vähän enemmän ja siitä, että voinko jossain niin kuin justeerata sitä mun työpäivää, jotta mä olisin palautuneempi ja tehokkaampi. Mutta anyway, Tauko torstai kiittää ja Korpi Forest kiittää sinua. Kiitoksia.